Tervehdys! Se on pastori Juhan Savola, ja tällä videolla puhutaan paastosta. Jos pistät Googleen sanan paasto, sieltä löytyy jos jonkinnäköistä erilaista vaihtoehtoa, jotka yleensä liittyvät ruokaan. On niin kuin ruokaa mehun kanssa ja ilman mehua ja veden kanssa ja ilman vettä ja kaikennäköistä juttua löytyy paastosta. Mutta se mitä nyt ajattelin käsitellä liittyy kristinuskoon ja kristilliseen paastoon. Kristinuskossa tai kirkkovuodessa on kaksi sellaista hetkeä, milloin paastotaan. On ennen joulua, ensimmäisestä adventista alkaa niin kutsuttu pieni paasto, ja ennen pääsiäistä, eli laskiaistiistaista tai sitten seuraavasta tuhkakeskiviikosta alkaa 40 päivän paasto, ja niin silloin yleensä kirkoissa tämmöinen violetti väri on vallitseva teema. Kristinuskossa ruoka ei varsinaisesti ole se juttu, mistä paastotaan, tai se ei ole niin kuin ensisijainen juttu. Ensisijainen juttu enemmänkin on se, että se lähtee niin kuin kunnioituksesta Jumalaa kohtaan ja hänen poikaansa kohtaan ja sitä kohtaan, mitä hän teki ja miten hän kärsi meidän puolestamme ennen kuin hän ylösnousi. Eli kyseessä ei ole se, että kun mä nyt tässä teen paastovideon, niin mä haluaisin jotenkin korostaa itseäni, että huomatkaa, että minä olen hyvä ihminen, kun minä haluan paastota, vaan enemmänkin se liittyy oman itsensä tutkiskeluun ja oman itsensä kehittämiseen itseni takia. Tästä syystä minun paastoni seuraavat 40 päivää liittyvät varsinaisesti ruokaan. Minä siis aion paastota kebabista, hampurilaisesta ja pizzasta. Olen tainnut jossain lehtikirjoituksessa todeta, että kebab on vähän niin kuin kristinuskon vertauskuva. Mitä enemmän sitä kuluttaa, niin sitä enemmän sitä alkaa pitää. Ja tämä on siinä mielessä totta, että aikanaan joskus rippikoulun jälkeen minun ystäväni vei minut ensimmäistä kertaa kebabille ja silloin en sitä kyllä vielä pitänyt. Mutta toisella kerralla huomasin, että sehän on helkkarin hyvää ja siitä lähtien olen tasaisesti kuluttanut kebabia varsin paljon tähän päivään asti. Mutta totuus on se, että vain toinen niistä aiheuttaa keskivartaloon näkyviä muutoksia. Ja niin kuin eräs suuresti arvostamani seurakuntasihteeri tuolta jostain Satakuntaa totesi, hetki huulilla, ikuisuuslanteella. Mutta kuten todettua, kristinuskossa se ruuan pois jättäminen ei ole se varsinainen juttu, vaan se, että miten elämässään sitten toimii vähintäänkin silloin paaston aikana, mutta kyllä varmaan tarkoitus olisi se, että toimisi niin kuin elämässään muutenkin niiden ajatusten mukaan. Uskonnossa on sellainen tietty yleismaailmallinen piirre, että uskonnollinen ihminen yleensä jättää tekemättä jotain, mitä normaalisti tekisi, ja tekee jotakin, mitä normaalisti jättäisi tekemättä. Mutta se syy, miksi minä päätin jättää nämä kebabit, hampurilaiset ja pizzat nyt paaston ajaksi väliin, niin on ihan se, että olisi kyllä syytä ainakin minun syödä välillä terveellisemmin. Viime sunnuntain yhdessä tekstissä todetaan näin, että toisenlaista paastoa minä odotan, että vapautat syyttömät kahleista, irrotat ikeen hihnat ja vapautat sorretut, murrat leipää nälkäiselle, avaat kotisi kodittomalle, vaatetat alastoman, kun hänet näet, etkä karttele apua tarvitsevaa veljeäsi. Tähän ainakin minulla on vielä jonkin verran matkaa. Kuvasin tuossa viime viikolla videon Tuusulan seurakunnan kanttoreista, jotka yhteisvastuukeräyksen hyväksi pulahtivat avantoon. Ja ihan vaan tiedoksi, että se, että kun kirkon hengellisessä työssä on, niin vaikka siis yhteisvastuukeräyksessä kerätään rahaa koulutuksen hyväksi, niin ei niin kuin kirkon työntekijät siitä itse saa yhtään mitään henkilökohtaista bonusta, tekivät he sitä kuinka hyvin tahansa. Vaan nämäkin kanttorit tekivät tämän tempauksen muiden hyväksi, että saataisiin resursseja siihen, että koulutusta, toisen asteen koulutusta olisi mahdollista tukea omalla paikkakunnallaan, myös täällä Suomessa, kuten tuolla kaukana maailmallakin. Tällaisia ajatuksia minulla oli paastosta. Sen verran täytyy kuitenkin todeta, että kun olen täällä pääkaupunkiseudulla töissä, niin on hiukan helpompaa olla ilman kebabia, koska turkulainen kebabbi vaan on niin hyvää, että sinne kannattaa vähän kauempaakin lähteä sitten paaston jälkeen sitä tavaraa hakemaan. Voit kommentoida tuohon videon alle, että minkälaista paastoa sinä ajattelit pitää
Tai mahdollisesti, että onko jossain muualla mukavassa parempaa kebabia kuin Turussa. Morjens!